vähän vaikeuksia pallon kuolettamisessa Kingillä. Lombard. Tila aukeaa. Nasri. Moukane edessä. Nasri peippailee ja Masuri keskitys ja kyllä! Frank Lombard nousee Thierry Henryn lukemiin Valioliigan kautta-aikain 4. kovimmaksi maalintekijäksi. Käsittämätön on tämä mies ja edelleen niitä maaleja vaan syntyy. Vuosi toisensa jälkeen ja miten tosi ihanasti haistelee sieltä tämäkin Tilajaraon. Samir Nasri pitää ja sieltä 3 vai 4 kettupelaajan keskeltä mahtava syöttö. Tulee Morganin längistä ja taitava on kyllä ohjaus. Ihan käsittämätöntä se edelleen on, että hänellä on saman verran maaleja kuin Valioliigan